Kysymys, että kuinka monta Jari Tervoa on olemassa? Mä oon joskus olen törmännyt netissä siihen, että olikohan se on olemassa tutkija, mun käsittääkseni jotenkin tai peräti niin kuin sotastrategian tutkija, joka on Jari Tervo. Sitten mulla oli pitkään mulla oli pelkona sellainen, koska mun mielestä Kainuussa vaikutti nuori keskustapoliitikko nimeltä Jari Tervo. Ja mä pikkusen pelkäsin sitä, että se joskus vielä pääsee eduskuntaan. Ja sen jälkeen sitä on sitten otsikoita Jari Tervo ylistää Matti Vanhasta, Jari Tervo kehaisee Mauri Pekkarisen esitystä ja muuta tällaista. Kyllä meitä on. Voisitko ajatella kirjoittavasi jotain muuta kuin satiiria? No siis mun mielestä se on sellainen kirjoittajan laadun piirre, on satiiri. Minähän olen viime ajat kirjoittanut kuitenkin, minä kutsuisin niitä historiallisia romaaneja, että ne ovat epiikkaa, ne ovat kertovia romaaneja. Mutta eihän me siitä pääse tietenkään mihinkään, että minun tapani nähdä asioita ja ilmiöitä on sellainen satiirinen, eli minä mielelläni teen kuvasta uskottavamman sillä, että minä venytän piirteitä siihen, että tämä kuva alkaa vaikuttaa oudolta, mutta se vaikuttaa myös uskottavalta ja tutulta. Se on vähän, siis siinä on hieman sellaista jopa karikatyyrin tai pilakuvan piirtämiselle sukua olevia asioita. Esimerkiksi, mä muistan, kun mä kerran nuorena miehenä haastattelin Kari Suomalaista iltikseen. Ja Kari Suomalainen sanoi, että hän joutuu aina ihmisten kanssa, hän joutuu ihmisille selittämään sitä, kun he sanovat, että miten olet niin huikeasti osannut piirtää esimerkiksi Mauno Koivisto. Ja hän sanoi, että hän on piirtänyt siihen hiustupsun ja kulmakarvat. Te itse täytätte ne kaikki loput. Sillä on vaan muutama piirre, jotka hän on poiminut. Siis se on tietysti Kari Suomalaisen tapauksessa hän osasi poimia ne oikeat piirteet.